No niin, morjesta. Tervetuloa katsoa uutta videoa ja tänään mulla on erityisvieras meidän videolla ja kohta pääsitte katsoa, kuka se on. Joo. No niin, täältä löytyy meille kukas muukaan. Uusi vieras. Represent Oulu. Katsotaan kohta mitä mennään tekee. Tultiin Kuoksan kanssa tänne Ideal Fysion tiloihin. Karille kiitos ja kohta lähdetään katsoa mitä tehdään ennen kuin musa vastaava saa vehkeet toimii. Oi! Aina kun uuden pelaajan kohtaa, niin ei ole ennen tutkinut, niin ensin tutkitaan ja sitten putkitaan. Hyvä. Nyt otetaan semmonen efekti, mitä on tapahtunut melkein kaikille mun pelaajille. Aina kun poilo peili, Kuoksallakin on sellainen aina. No. Jep. Jep. Käy. Hyvä. Käy. Hyvä. Siellä on kuule voimaa siellä takana. Mitä äijälle kuuluu? Ihan hyvää kai. En mä tiedä, voi mitä huostaa nää suomalaiset kova reiniä ja ensi kesänä ainakin fysiikkareinien perusteella pitää heittää pidemmälle kuin ennen. Se on toiveessa. Joo, kyllä se on. Mites mitä tavoitteet sulla on tälle kaudelle? Tavoitteena olla ammattilainen, ammattifrisbeegolfaaja ja pärjätä hyvin kisoissa, heittää pitkälle ja olla muuta parempi. Mitä muutakaan? Ei muuta. Mitäs ei ollut mieltä seteistä, mitä ollaan tehty? Tai mitä on tulossa? Nää pikkuhiljaa kun pohja on rakennettu, niin ruvetaan siirtyä enemmän lajispesifimpään treenaamiseen ja meikä ainakin ottaa innolla, minkälaista tulosta saa näillä treeneillä. Tossa oli varmaan vähän klippiä aiemmin. Joo. Oli vähän ehkä esimaku. Mm. Teasereet pitää olla. Ja reenaaminen tulee olla. Joo. Ei kannata aloittaa noista, täytyy. Joo. Pohjat ensin, sen jälkeen vasta. Kyykky, penkki, kyllä Talja leuva. Kaikki perushan. Kyllä. Hyvä ja tietää. Mites onks jenkkireissua tulossa? Syksy. Mä ajattelin olla aatteli. Noahan kaikki ajattelu. M-kisat vois olla ihan hauska. Ja sit siitä pari kisaa ja sit USTGC. Äijähän tuhoo siellä. Joo, joo. Jenkeissä. Ihan radat. Suoraan. Nehän kattoo äijää, että mikä jätkä tää on. En ymmärrä. Ei ne tiedä, kuka sä oot. Ei. Mä ajattelin kuiva hikeä siellä aina välillä silleen, että nostaa paitaa tosta silleen. Sit sä voit sanoa, että sä oot syönyt golfpalloa. Mm, joo. Sä oot kattonut mun videoita. Mä en tiedä, onko se sallittu nostaa paitaa. Futiksessa ei oo, mutta ehkä golfissa. Ehkä.
mitään. Hyvät setit oli. Jes. Katsellaan. Kiitos kun katsoit videon ja kiitos Karille, että saatiin tulla tänne. Ei muuta kuin morjes. Eiks niin kuin Aksa? Kyllä.